Hei, olen Anton ja katsot Zenitin kanavaa. Huomenna Zenit pelaa espanjalaista seuraa vastaan, Villarreal kyseessä. Tänään tulen katsomaan harjoitukset ja ehkä pääsen kysymään muutama kysymystä Zenitin päävalmentajalta. Nähdään. Aika yksinäinen olo on Vegawaja-asemalla, kun tänään ei olla pelipäivää ja talvella Ristisaarassa ei varmaan ole niin paljon näkemistä kuin kesässä. Pietarissa on kylmää ja aurinkoista. Olen Suomenlahden rannassa ja hiljaista on. Tää on oudon tuntuista, kun yleensä ollaan täällä pelipäivänä ja paikka on täynnä väkeä. Ja tänään on kuitenkin sen verran kaunis päivä, että ajattelin kannattaa käydä tässä rannassa katsomassa Suomenlahtea ja Gazpromin uutta kaunista tornia. Arvoisat jalkapalloystävät, en tullut tänne turhan takia, koska katsokaa missä paikassa sain istua ennen kuin harjoitukset alkaa. On hieno näköala. Tiedän nyt, mitä näkevät pelaajat ja valmentaja ottelun aikana. Koitan arvata huomisen pelin kokoonpanoa. Maalivahtina on takuvarmasti Andrei Lunev, joka on ollut varma ja hänellä on oikeutetusti ykkösveskarin paikka. Puolustuksessa sitten keskellä on Ivanovic niin oikealla keskellä ja uusi pelaaja, joka saapui Ukrainasta, Rakitski, on sitten hänen kaverinaan. Oikealla laidalla on Smolnikov ja vasemmalla Anjukov, minun veikkaukseni. Tietysti on mahdollista, että Ivanovic pelaa oikealla laita puolustaja ja sitten keskellä on Netu ja Rakitski. Ja vasemmalla on mahdollisesti Nabiulin. Sitten keskellä on Ozdoev, joka on ollut pari viimeistä ottelua erittäin positiivinen, sanotaan suur yllätys. Ja puolustavana keskikenttänä on sitten Barrios, joka on myös uusi pelaajamme, tuli Boca Juniorsista. Ja ketään muuta sinne laittaisin nyt keskelle. Se on paha paikka, on vaihtoehto, nyt en sanoisi. Mutta kärkihyökkäjänä on Azmoun, joka on ollut erittäin kovassa kunnossa ja on tehnyt 3 maalia 3 ottelussa. Sitten paha paikka, siinäkin on vaihtoehtoja. Zuba voi pelata 10 ja Mak voisi olla oikealla ja Driussi vasemmalla. Sellainen on minun veikkaukseni.
Опять же, матч это как-то разгильдяйство. Или 2-0. Пару кирков. Правильно. Смотрите, я делаю. А вот команда двигается. А за кем будет плохо? Финал будет. Может здесь попробуйте? Может повыше просто поднять? Нет? Нет, не допрыгни. Ну ладно. Можно подняться. Tää oli ottelu ennakko Zenit Villarreal. Ottelu alkaa huomenna 8 maissa. Suomenkielinen selostus on Twitterissä. Huomenna nähdään. Moi.